Energian käytön ja hiilidioksidipäästöjen vähentäminen, valmistavan työn palauttaminen Suomeen sekä kasvava vientipotentiaali tekevät 3D-tulostuksesta kiinnostavan teollisuudessa. Mitkä ovat kuumimmat suuntaukset AM:n ja 3D-tulostuksen alalla? Mun nimi on Sami Pöntinen, tervetuloa tänne VicScience-kanavalle. Koska tulostimemme on jo lämpimänä, otetaan käsittelyyn välittömästi se, mihin suuntaan lisäävä valmistus eli AM on kehittynyt ja menossa. Tällä hetkellä pinnalla ovat suurikapasiteettiset 3D-tulostustekniikat, eli tekniikat, jotka on suunniteltu lisäämään 3D-tulostuksen nopeutta ja tehokkuutta. Uudet materiaalit. 3D-tulostukseen kehitetään uusia materiaaleja laajentaen mahdollisten sovellusten kirjoa. Lisäävän valmistuksen automatisointi. Automaatio integroidaan AM-prosesseihin tehokkuuden lisäämiseksi ja manuaalisen työn vähentämiseksi. Ja vielä lopuksi suuren mittakaavan tuotanto. AM:ää käytetään yhä enemmän laajamittaisessa isojen kappanemäärien tuotannossa. Lisäävä valmistus eli AM- tai 3D-tulostus on siis kasvava ala. Katsotaan, mitä tilastot sanovat tämän alan kehityksestä. Tunnetuimman 3D-tulostusta seuraavan julkaisijan Wallersin vuoden 2023 raportin mukaan 3D-tulostusteollisuus kasvoi edellisvuodesta 18,3% ja oli viime vuonna 18 miljardia dollaria. Teollisuustason AM-järjestelmiä myytiin viime vuonna liki 30 000 kappaletta ja kasvua oli 12,1% edellisvuoteen verrattuna. Trendit näyttävät siis hyvältä, mutta tosiasia on, että lisäävän valmistuksen käyttöönotto teollisuudessa vaatii vielä paljon tutkimusta sekä lisää osaavaa työvoimaa. Suomessa alaa kehittävän ekosysteemin FAMEN ja siinä mukana olevien yritysten tavoitteena on nostaa 3D-tulostus tasavertaiseksi lähtökohdaksi mekaanisessa suunnittelussa valamisen ja tai koneistamisen rinnalle. FAMEN lisäävän valmistuksen ekosysteemissä on mukana 50 organisaatiota. Suomalaisten yritysten tavoitteena on saavuttaa 5% maailman 3D-tulostuksen markkinavolyymista vuoteen 2030 mennessä. Äskettäin tähän FAME-verkostoon on liittynyt mukaan myös tutkimuslaitoksia, kuten yliopistoja ja VTT, mikä toivon mukaan vahvistaa lisäävän valmistuksen tutkimusta ja koulutusta. Toiveena on myös, että tutkimuslaitosten laaja osaaminen ja nämä kehitystyön tulokset saadaan nopeammin ja tehokkaammin yritysten käyttöön. No mitäs tällainen ammattimainen teollisuustasoinen 3D-tulostaminen tai AM sitten maksaa? Keskimääräinen teollisuustason 3D-tulostimen myyntihinta on laskenut aiemmista vuosista jonkun verran. Se oli viime vuonna noin 92 000 dollaria. Se on siis pudonnut liki 10 000 muutamassa vuodessa. 3D-tulostimista kalleimpien eli metallitulostinten keskimääräinen hinta on myöskin kääntynyt laskuun. Se oli noin 450 000 dollaria, kun se vielä vuonna 2021 oli 515 000. Myös metallitulostinten myynti on kasvanut jopa vajaa 30% vuonna 2022. Niitä myytiin reilu 3000 kappaletta. Ja näin kertoo siis lähteenä käytetty Wohlers Report. Suurin osa kaikista teollisuusluokan eli yli 5000 dollaria maksavista AM-laitteista myydään Yhdysvaltoihin, vain vajaa neljäsosa Eurooppaan. Yhdysvallat on 3D-tulostuksen kärkimaa mitattuna sekä laitevalmistajien tai myytyjen laitteiden määrällä. Aiemmin mainittu Wohlers Reports on siis kansainvälinen katsaus, jonka tekemiseen osallistuu sen omien asiantuntijoiden lisäksi kymmenittäin kansainvälisiä alan asiantuntijoita. Raportin tilastot saadaan suoraan kentältä, palvelutarjoajilta, laitevalmistajilta tai materiaalivalmistajilta. 3D-tulostuksen käyttö jakautuu tähän raporttiin vastanneissa yrityksissä seuraavasti. Liki 2/3 tulosteista on lopputuotteita sekä käyttökelpoisia prototyyppejä. Työkaluvalmistuksessa lasketaan mukaan myös jigit ja kiinnittimet, polymermuotit sekä metallityökalut. Tulostettavista materiaaleista muovi polymer-kategoriassa yleisin on polyamidi.
47% osuudella. Seuraavaksi yleisin fotopolymeeri jääkin sitten jo vajaaseen 17%. Metalleissa osuudet jakautuvat neljään päämateriaaliin, eli alumiini, ruostumaton teräs sekä inconel ja titaani. Inconel on nikkeli-kromipohjainen superseos, jota käytetään usein äärimmäisissä ympäristöissä, jossa komponentit ovat alttiina korkeille lämpötiloille, paineille tai mekaanisille kuormituksille. Inconel-seokset ovat hapettumisen ja korrosion kestäviä. Kolme suurinta toimialaa, jossa 3D-tulostusta nyt hyödynnetään, ovat Wohlerin raportin mukaan autoteollisuus, kuluttajatuotteiden valmistus sekä ilmailu- ja avaruusala. Erilaisia lisäävän valmistuksen kategorioita on 7 kappaletta. Nesteen fotopolymerisointi. Siinä käytetään nestemäistä hartsia, jota kovetetaan valon avulla. Ja tätä käytetään erityisesti yksityiskohtaisten sileäpintaisten esineiden, kuten korujen tai lääketieteellisten sovellusten valmistamiseen. Materiaalin ruiskutus, jossa esineitä luodaan suihkuttamalla esim. Nestemäisiä hartsipisaroita alustalle mustesuihkutulostimen tapaan. Se on tehokas erittäin pienten komponenttien valmistuksessa tarkkuutensa ansiosta, ja tällä voidaan tulostaa myös bioyhteen sopivia osia. Sidosaineruiskutus käyttää kahta materiaalia, jauhetta ja sidosainetta, sekä tulostuspäätä vuorottelevien kerrosten tallettamiseen. Se soveltuu moneen esim. Teollisuudessa ilmailukomponentteihin ja myöskin osavaluun. Materiaalin pursotus, FDM, ja tässä käytetään siis lämmitettyä suutinta materiaalin pursottamiseen kerros kerrokselta. Tätä käytetään ensisijaisesti prototyypeissä, koska se on edullista ja myöskin helposti saatavilla. Jauhepetisulatukseen kuuluu erilaisia tekniikoita, kuten DMLS, EBM, SHS, SLM ja SLS. Käytännössä siis nämä on erilaisia lämpölähteitä, kuten laasereita tai sitten elektronisuihkuja, joilla sulatetaan jauhepartikkeleita kerros kerrokselta. Ja tekniikkaa käytetään laajasti teollisuudessa, esimerkiksi ilmailussa ja myöskin arkkitehtuurissa. Laminointi puolestaan käyttää ultraäänihitsausta tai muita menetelmiä paperin tai metallikalvojen yhteenliittämiseen kerroksittain. Käytetään myöskin laajalti sen yksinkertaisuuden ja materiaalien saatavuuden vuoksi. Ja lopuksi suorakerrosmenetelmät, DED. Tämä voi olla joko metallin sintrausta laaserilla tai sitten sulattamalla elektronisuihkulla. Muiden metallisten 3D-tulostusmenetelmien tapaan DED rakentaa siis osia sintraamalla metallia kerroksittain muodostaen kolmiulotteisia rakenteita. DED:tä hyödynnetään muun muassa ilmailuteollisuudessa, esimerkiksi sotilaslentokoneiden osien valmistuksessa. Pahoittelut, jos mukaan päätyi käännöskukkasia. Mutta tästä siis paljastuu tämä tekniikoiden ja laitteiden erilainen kirjo. Lopuksi voidaan sanoa, että 3D-tulostamisen kehitys on suorastaan kiihtynyt tässä viime vuosina. Tulostusvolyymit ovat kasvaneet, materiaalit monipuolistuneet ja myöskin kappaleiden laatu on parantunut. Esimerkiksi Suomessa Andritzin Savonlinnan tehtaalla yhteistyössä FAME Ecosystemin kanssa valmistettiin paineastia 3D-tulostuksella ja tämä astia ylitti kaikki odotukset kestävyydessä. Tällaisista kokeilusta on valtava hyöty, kun niistä saa paljon oppia. Myöskin Andritzilla havaittiin, että siellä voitaisiin alkaa joitain yrityksen tuotteita valmistaa tämmöisellä VAM-menetelmillä, siis 3D-tulostamisella. Osaavissa käsissä 3D-tulostuksella voidaan siis valmistaa laadukkaita kappaleita. Nyt kyse on enää siitä, että mikä on yrityksissä se valmius ottaa näitä tulostusmenetelmiä osaksi omaa valmistusprosessia. Vixscience seuraa teknologioiden ja tieteen kehitystä sekä niiden vaikutusta yhteiskuntaan, talouteen ja meidän tulevaisuuteen. 3D-tulostuksesta on luvassa lisää mielenkiintoista asiaa ihan lähiviikkojen aikana, joten kannattaa tilata tämän kanavan ilmoitukset, niin ei pääse uudet jutut, kiinnostavat jutut menemään ohi, ja pysyt helposti kärryillä myöskin kehityksestä. Kiitos katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa.